3. Numero 3. Jesus speaks. Jeesus puhuu. He sees you. Hän näkee sinut. He feels you. Hän tuntee mitä sä tunnet. He speaks. Ja hän myöskin puhuu sinulle. And he says, my daughter, my son, Ja hän sanoo sinulle, minun poikani ja mun tyttöni. do not cry. Älä itke enää. Amen. Amen. Do not cry. Älä itke enää. Number 4. Numero 4. Jesus notices you. Jeesus huomaa sinut. When people cannot notice you, Kun ihmiset eivät edes huomaa tai noteraa sinua, his eyes are on you. hänen silmät on tähdätty sinua kohti. 5. 5. Jesus' heart always goes towards us Jeesuksen sydän aina menee meitä kohden, because he feels our pain. koska hän tuntee meidän kivun. Have hope in the Lord God. Pidä toivo Herrassa Jumalassa. Heaven notices what Taivas huomioi ja näkee, hurts you. mitä sinua satuttaa. Heaven sees what hurts you. Taivas näkee, mikä sinua satuttaa. Heaven sees your pain. Taivas näkee sinun murheen, sinun tuskan. God understands what you go through. Jumala ymmärtää, mitä sä olet elämässäsi käymässä juuri nyt läpi. You might be surrounded by people, Sinulla voi olla ehkä paljon ihmisiä sun ympärillä, but all of them shall leave you alone. mutta kaikki he jättävät sinut yksin sun ongelmasi tai vaikeudesi kanssa. Jesus can't leave you alone. Jeesus ei jätä sinua yksin.